Hyvää huomenta. Nyt puhutaan formuloista. Hyvää huomenta, pastori Sari. Hyvää huomenta. Tällä hetkellä ollaan niin kuin puolen välin pysäkillä. 9 osakilpailua takana, 9 vielä edessä. Ja tosi tasaväkinen tilanne. Siellä on 3 miestä MM-pisteissä. Onko tämä harvinaisen tasaväkinen tilanne tässä vaiheessa kautta, kun ajatellaan? On todellakin. Nyt on ihan hyvä syy sanoa, että ei ole koskaan ollut näin tasasta kautta aikaisemmin. Eli MM-historiassa 2 kertaa on ollut tällainen tilanne, että tätä ennen eli 3 miestä on ollut tasapisteessä kärjessä ja viime vuosi oli 1. Ja vuonna 50, jos väärin muista, on ollut sitä edellinen kerta ja silloin on oltu aina 3 kilpailun jälkeen tasapisteessä. Nyt ollaan kuitenkin jo puolivälissä, eli ihan kyllä tosi poikkeuksellinen tilanne. Onko tämä kautta mukana muita yllätyksiä? Joo, kyllähän siellä aina yllätyksiä mahtuu joukkoon, monenkin näköisiä ja tietysti aina riippuu vähän perspektiivistä, miten kukakin pitää yllätyksenä, mutta mä pitäisin kyllä tietysti vähän niin kuin negatiivisena yllätyksenä semmoista, että siellä ei ole meidän toinen suomalainen, ei ole siellä kärjessä, eli Heikki Kovalainen ei ole siellä ihan terävimmässä kärjessä, mutta toisaalta tämä tasaisuus on sitten vähän kompensoinut. Toi tarkoittaa sitä, että 9 kilpailun jälkeen ei kannata vielä hirveästi lähteä veikkailemaan, mitä tapahtuu, niin kuin viime vuonna nähtiin. Sieltä voi pitkänkin matkan takaa nousta. Sitten, jos mietitään hetken Kimi Räikkösen kautta tähän asti, miten